Moikka taas kaikille, Noora täällä. Tänään olisi vuorossa uutta luonnostelua ja Q&A-video, jossa mä siis vastailen teidän lähettämiin kysymyksiin. Mennään sitten suoraan ensimmäisen kysymyksen pariin ja kysymyksen kysyy Milla, -V. Ja hän kysyy, kauanko sulla kestää yleensä tehdä maalaus, esim. Se kirsikan kukkamaalaus, oot tosi taitava. Kiitos Milla. Mä oon tainnut vastata tähän kysymykseen jollain aikaisemmalla videolla tai tehnyt tästä omaakin videota, en nyt enää muista. Mutta jos tarkoitat tuota isompaa kirsikan kukkamaalausta, niin mä yritin just katsoa tuolta tietokoneen syövereistä tuota tiedostoa, mihin mä olin editoinut, ja mä olin poistanut sen editointiversion, joten mulla ei ole tarkkaa tietoa nyt sen kanssa, että kuinka kauan mä oon sitä tehnyt. Mutta jos mä nyt ihan väärin valehtele, niin mä sanoisin ehkä semmonen 4-5 tuntia. Voisin kuvitella, että kaiken kaikkiaan on mennyt tohon, jos aloitetaan niin kuin ihan kanvaan uudelleen kessottamisesta, hiomisesta vernissaukseen asti, niin ehkä 4-5 tuntia voisin sanoa, että olisi aika oikea, koska toi oli kumminkin silleen suht simppeli maalaus maalata. Ja sit jos tarkoitat sitä pienempää maalausta, kirsikankukkamaalausta, joka oli 15x15, niin siihen mä nyt sanoisin ehkä tunti tai puolitoista maksimissaan. Se oli sen verran pieni. Sitten tuli seuraavaksi todella mielenkiintoinen ja hyvä kysymys, jota itse asiassa mun piti mennä ihan itsekin tutkimaan tarkemmin, että mitä kaikkea mä nyt uskallan vastata tähän, että tiedot menee oikein. Ja tämän kysymyksen kysyy nimimerkillä T4N397, ja hän kirjoittaa, että moi Noora, mihin siveltimen pyyhintään käytettävät paperit pitäisi laittaa käytön jälkeen? Onko ne ongelmajätettä, kun niissä on maalia liuotinta? Hyvä video, auttoi paljon. Tämä oli siis tullut mun siveltimien pesu uusimpaan videoon, tämä kysymys. Ja sen takia en ole juuri vastannut kommenteissa tähän, koska mun piti itsekin selvittää tätä. Ja sitten mä ihan kysyin valmistajalta, kenen öljyvärejä ja liuottimia mä käytän. Ja mä käytän Gambling Colorsin öljyvärejä pääsääntöisesti ja heidän noita mediumeita ja liuottimia. Ja heille kesti hetki vastata tähän kysymykseen. Mä kirjoitin heille siis sähköpostia ja kysyin tätä, että mikä on paras tapa hävittää just nämä kaikki rätit ja paperit, kun niihin on laitettu öljyväri ja liuotinta, ja onko ne ongelmajätettä. Ja sieltä tuli hyvin hyvin pitkä englanninkielinen vastaus. Ja jos mä tulkitsin nyt oikein tästä viestistä, että kunhan ei laita mitään märkää roskikseen, kaiken maalin ja liuottimen pitää olla kuivunutta, niin silloin he voi laittaa ihan normaaliin sekajätteeseen. He puhuvat siinä viestissä kotitalousjätteestä, mutta mä ymmärtäisin, että se on ehkä vastaava kuin meidän sekajäte. Joten silloin, kun kaikki on kuivunut, niin sen voi heittää turvallisesti sekajätteeseen. Sitten, jos niitä rättejä kerääntyy tosi paljon, niin sitten olisi hyvä kuulemma hankkia niille joku kannellinen astia, purkki, johon sitten laittaa vettä, ja sitten ne käytetyt rätit upottaa sinne, että ne on täysin märkiä, ja sitten hävittää ne ongelmajätteeseen. Mutta semmoisessa käytössä, harrastekäytössä niitä rättejä ja papereita ei tule niin paljon, niin ne pystyy ehkä sitten kotona kuivattamaan. Eli siis jättää vaan pöydälle ja odottaa, että se haihtuu, tai sitten vie parvekkeelle ja odottaa, että se kuivuu siellä ja kaikki liuottimet haihtuu siitä. Ja mä pystyn vaan puhumaan nyt tässä Gambling Colorsin tuotteista ja tuosta Gamsolista liuottimena. En muista tuotteista, koska heillä on vähän erilaiset nämä tuotteet. Ja mitä mä oon ymmärtänyt, että joidenkin muiden brändien liuottimet, niin niillä on tosi herkkä syttymislämpötila. Eli niitä ei saisi ainakaan laittaa roskikseen, koska muuten sillä on vaara, että jos lämpötila on liikaa, niin ne saattaa itsestään syttyä roskiksessa, ja sehän on iso tulipalovaara. Mutta Gambling Colorsi vastasi, että heidän täällä Gamsolilla on, oliko se nyt 80 asteen leimahtamispiste. Ja en usko, että monessakaan kodissa tämä lämpötila tulee esimerkiksi siellä roskiksessa täyttymään missään vaiheessa, joten ne pitäisi olla täysin turvallista heittää myös sitten märkänäkin roskikseen. Mutta jos haluaa pitää tosi varmana sen, niin sitten jättää kuivumaan sen johonkin avoimeen tilaan, jossa se pääsee kuivumaan rauhassa, ja sen jälkeen vasta sitten heittää roskikseen, kun se on täysin kuiva. Liuottimethan on ymmärtääkseni märkinä ongelmajätettä, eli jos teillä jää vaikka jotain öljyväriliuotinta käyttämättä ja haluatte hävittää sen, niin hävittäkää ongelmajätteeseen. Älkää kaatako missään nimessä viemäriin tai roskikseen. Mutta jos teillä on jotain toisen merkkistä öljyväriliuotinta, niin lukekaa ne pakkausselosteet sun muut
vaarakyltit sieltä takaa. Ja sit jos sieltä jää jotain vielä epäselväksi, niin ottakaa yhteyttä niiden valmistajaan, niin ne osaa sit kertoa just sille tuotteelle parhaimman ja turvallisimman hävitystavan. Ja jos jollain on tästä asiasta enemmän parempaa tietoa, niin tulkaa ihmeessä korjaamaan. Mulla ei ole kauhean hyvä englannin kielen taito, joten olen voinut myös tulkita tätä viestiä väärinkin. Seuraavan kysymyksen on kysynyt jasmin.ala-123 ja hän kysyy, että mitä tykkäät tehdä yleensä vapaa-ajalla ja mitä teet työksesi ja miksi? Mitä tykkään tehdä vapaa-ajalla? Näitä videoita, maalata, piirtää. No nyt ehkä pääsääntöisesti mun harrastukset tällä hetkellä ja siihen voisi lukea myös huonekasvien hoito tai semmoisen viidakon kasvattaminen kotiin. Ehkä siitäkin voi sanoa harrastukseksi, mutta ne on ne yleisimmät asiat, mitä mä ehkä teen vapaa-ajalla. No sitten tietenkin tulee käytyä näkee kavereita, hengattua perheen kanssa ja ihan perus kotitalouden ylläpitoa. Ne on ne nyt ehkä niin kuin pääsääntöisesti, mitä teen. Ja sitten tietenkin roiku YouTubessa ja Instagramissa ja somessa ylipäätään muutenkin. Ja mitä teen sitten työkseni ja miksi? Mä oon siis tällä hetkellä valokuvausfirmassa töissä ja olen siellä siis kuvan käsittelijänä. Eli käsittelen ihmisten kuvia hyvännäköisiksi. Kysymys, miksi olen siellä töissä tai miksi minä teen sitä työtä, mitä teen, niin vaikeampi vastata. Mutta ehkä sen takia, että mä oon saanut siitä firmasta työpaikan. Ne on tämmöisiä kausiluotoisia töitä. Ja he ovat sitten halunneet palkata mua uudestaan aina syksyisin heille käsittelemään kuvia, joten sinne olen sitten mennyt, koska sieltä olen saanut työpaikan. Mutta tietenkin haaveilen siitä, että pystyisin työllistämään itteni tällä taidepuolen hommilla, vaikkei toi kuvan käsittelykään nyt kaukana ole siitä, mitä mä harrastan. Niin itse asiassa harrastuksiin myös valokuvaus. Se puuttu kokonaan meidän unohtua. Niin, että ei toi kuvan käsittelykään nyt sitten hirveän kaukana ole siitä valokuvauksestakaan, mutta haluaisin ehkä sitten käsitellä omia kuvia, jos sitä tekisin työkseni, enkä muiden ottamia kuvia. Jos olisi semmoinen tilanne, että pystyisin itse päättämään. Sitten seuraavan kysymyksen kysyy M-Minsku-alaviiva, että mikä on mun lempipäri ja mikä on sun lempimaalaus omista maalauksista. Näihinkin mä oon mielestäni kyllä vastannut jo, mutta ei saa, että vastataan uudestaan, koska ne saattaa aina välillä muuttua. Mutta mun lempiväreihin kyllä lukeutuu niin kuin sininen ja semmoinen turkoosi, tämä sininen tällä hetkellä ehkä. Melkein kaikista väreistä kyllä tykkään ja ehkä enemmän niin kuin sävyistä, mitä niistä saa sekoittamalla. Mutta turkoosi, sininen, ne on tällä hetkellä niin kuin mistä mä tykkään ehkä eniten. Ja lempimaalaus tällä hetkellä omista maalauksista on noin 2 ehkä pitkulaista tuommoista maalausta, jotka ei ole siis tällä hetkellä juuri tämän takia myynnissä, niin se missä on karppeja. Ja sitten se, missä on ihan vaan vettä, semmoinen niin kuin aaltojen kohinaa tavallaan, niin on tällä hetkellä ehkä semmoisia lempimaalauksia, joista en ajatellut ihan heti luopua vielä. Tästä taisi olla nyt tämän kertaiset kysymykset. Ja mä laittelen aina Instagramiin viestiä storiesin puolelle, kun mä tarvitsen taas teiltä kysymyksiä näitä videoita varten. Eli jos ette seuraa mua vielä Instagramissa, niin seuratkaa mua siellä nimellä Nooras Art Gallery, niin siellä pysytte sitten kärryillä myös vähän, että mitä kaikkea tänne YouTubeen on tulossa. Ja jos teillä ei ole vielä Instagramia, niin myös tietokoneella pystyy kirjautumatta selaamaan sitä mun Instagram-fiidiä sieltä, niin sitten voi kommentoida vaikka YouTubeen puolelle, kun siellä ei ilmeisesti pysty sitten kirjautumatta kommentoimaan tietokoneella. Mutta ei hätää, jos ei ole Instagramia, niin myös tietokoneella näkyy. Kiitos oikein paljon kaikille, jotka lähetti kysymyksen. Ja lähettäkää jatkossa lisää kysymyksiä. Mä vastailen niin oikein mielelläni Instagramissa ja YouTubessa. Ja tulkaa vaikka yksityisviestilläkin kysymään tai kertomaan jotain omia juttujanne. Ja kiitos oikein paljon, että jaksoitte katsoa tämän videon loppuun asti. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Moikka moi!